Terve. Minä oon Pepe Erikoinen ja alan ehkä vähän tällaisia vlogivideoita tekemään. Ja on joku minivideo vaan, että ei mikään hirveen jättiläinen. Ja mulla on niitä ihmeen sorsa- ja autovideoita ja venevideoita siellä netissä. Ja no niin, että tällaisia videoita saattaa tulla. Ja no eipä siinä mitään sitten muuta, mutta toi on ihan lyhyt video. Että mä näytän teille vähän tuolta. Täällä on meidän koti Kullakallis. Oli vaan tällainen pikku esittelyvideo. Joo, moi.